No niin, nyt on Geari taas kasassa. Tällä kertaa mä tein tuon Headband of Curiositykin, koska siihen saatun runiksia niin myöskin, niin siitä kivat 3 lisää heltti. Ja hyvä tuuri kävin, että jos plus 3 attack speedi ja plus 3 dig speedi. Noitten. Joo, ei kai tässä oikein muuta sitten, kun lähtee jälleen kerran mättäen, niin tarvii sitten uutta yritystä vaan. No, tällä kertaa ainakin tiedetään, että on tarpeeksi oikeasti satuttaa, että niitä saa vähän varoakin. Nice, eli toi antaa Renegeration ja Absorbin nämä Spirit Refruitit. Miksi mä otan Valdamake? Halo? Cloud Stepper Ring? Jees, eli monsu mitä me tarvittais on ne Tarmonsterit. Eli tätä itemiä me koetaan saada. Animated Tarbeast Hearti. Jonka saa tällä Tarripeestä ja White Heartista. Täytyy niitä Life Gemeäkin mennä etsimään sitä kohta puolelle, että saadaan korjattua tämä meidän miekka. Haluaisi ennen sitä kuitenkin saada noin tarpeesti. Sen tarpeesti harti. Jälleen kerran aina yhtä ihastuttavalla suolle. Ja heti sieltä tulee moikkaa vaitti. Yes. Tai sen rare-droppi sydämen tosta, eikä pelkästään noita rippejä. Noissa Tarmonsterissa osaa se juttu, että jos ne... No. Jos ne alkaa mennä tuolla niinku utuseksi tai 8, niin ne räjähtää ja tekee pirusti damagea. Ja sitten ne pystyy myös gräbäämään ja tekemään myöskin sillä ihan pirusti damakea. Ja todennäköisesti mä kuolin instana silloin viimeksi siihen, kun toinen gräbäs, mutta toinen räjähti siinä vieressä. Et unnukkers. Oikeastaan kun meillä tässä parempaakaan tekemistä on, niin clearataan täältä vähän tätä slutkeä pois. Toivottavasti tää ei käyttäny niinku toi ruoho, että tää levii, jos tossa on tämmöstä normimutaa vieressä, niin... Okei, miksi en spawnaa hirveen määrässä vaan päkeä? Not cool. Tuo on tuolla se. Ei kun jaa, se on tää... En tiedäkään. Ah, se olikin tarvitti. Eikä täälläkin ole tämmönen Blood Moonin tapainen. Erittäin kiva tietä.
tästä vielä pari Tarmonsteria. Tän on niin monta, mitä tän päivän aikana löytyy, ja sitten lähdetään takaisinpäin kotia. Joo, käydään kurkkaamassa nyt tää yksi kierros tästä näin, ja jos nyt ei löydy, niin lähdetään kotia päin. Koska meillä on, alkaa itemit olla niin rikki, että... Tosiaankin, sit tarvitaan niitä aspekteja, ja tähän tarttikin... On kattilun lisäksi myös tuulta. Ja tuulta saadaan tälle. Jees, eli me tarvitaan tuulta. Ja tuulta saadaan tyttämällä sammalta piitin päällä. Saadaan palva blokki. Dodiin. Sitten tehdään tuli. Nice. Noin, nyt meillä on kattila. Sitten tarvitaan vaan kattilaa suovettä. Ja sitten. Eli sitä varten nämä kekkokeitsit on. Eli meidän pitää mennä nappaamaan kekko. Noin, nyt on kekko. Ja useampi kappale. Sitten aletaan syöttää sille näitä herbejä. Okei. Okay. Joo. Kai sitä sitten syötetään kekkoille asioita ja... Tuosta löytyy kaikki aspektit. Ja syötetään näitä kekkoille asioita ja... Joo, mä pistän siksi aikaa kun... Tätä tekee niin... Rekordin pause, kun tää on niin tylsä. Dodiin! Nyt me ollaan sitten saatu vähän asioita eteenpäin taas. Mä oon oppinut videokin. Miten mä tuon näitä... Ketä ettei näitä nimittäin? Se on mun alkemian kirjakin jo. Kaikki on hukassa. Pitää ottaa videon kuva minun, mutta yllättäen kaikki on taas hukassa. Sitten mä huomasin semmoiset, että näillä itemscrollilla saa nykyään tämän animatorin avulla niin itemeitä. Ekasta mä sain 4 valointisardia. Ja sitten mä kävin kaivamassa vähän noita lifekristalli ja kävin tuuria löysi 4 aika nopeasti tuolta vedestä. Tuli taas 4. Tästä on vähän useampi vaan. Joko jää ei nyt voi samaan aikaan. Ei sitten. Annetaan se pyörittää siinä taustalla. Hack-hackeri, nice. Kesti niinku ase. Jees, elikkä Vihreitä lasin tyylistä kristallia, mitä saa tehtyä näitä pulloja, niin... Pitäisi löytyä pelin mukaan niin kaikista puitteen sisältä ja tämmöisestä. Sitten mennään katsomaan, löytyisikö. Meillä on kartta vielä jossakin. No täällä suolla ainakin yksi iso puu. Niin niiden sisältä pitäisi löytyä.
Alright. Aletaan katsoa löytyy. Kato, heti. Heti löytyy. 6 siitä jo. Noin, siinä. 18 tuommoista vihreätä kristallia. Se keltainen on sitten rarempi versio tuosta. Johon taitaa vaan mahtuu vähän enemmän. Että mitään muuta eroa niissä ei. Joutetaan tuosta nopea tuo... tuo aspekti. Tai tuon ämpärin se kaikki aspekti ja sitten saadaan se eroteltua tuolla pulloihin. Ja sitten pystytään tekemään siitä tuo sen mamipeitti. Nice. He on hiina. Kysymys kuuluu. Voinko tehdä näin? Jos mä otan tuon maan ja klikkaan sitä tällä. Kyllä, sen pystyy laittamaan sinne. Nice. Teitä me tullut. Ring of Power. Bonus attack damage at the cost of XP. Uusi sormus, joka on oikeasti parempi kuin se, mitä se summoning sormus. Tai siis käännytyssormus. 2 hyvää itemiä saatu ja ihan hyvin tuota oreakin. Mä tiedätkö, että itemiskarjoit on näin hyvin. Tää on toinen itemi. Toi mulla kyllä on niin, mutta... olkoot. Magic item magnet. Eli periaatteessa varmaan vaan itemi, mikä kerää itemeitä. Nice. Sieltä tulee... White Spade. Tääkin mulla on jo. Dodin, eli tällä pitäisi onnistua se craftaaminen. Kyllä, mamibait. Mamibaitti tää on. Se olisi boss fight aika sitten. Valmistaudutaan siihen vaan. Noin, se mitä se on siinä. Jos sopisti jo päiväkin. Elikkä sit mennään vaan tuohon suolulokseen ja katsotaan mitä tapahtuu. 3x3 palikka, ok. Semmosta ei meinaa löytyy, niin... tehdään sellainen. Voinko minä summonaa sen tässä? Voisiko se olla siitä kiinni? Katsotaan mitä käy. Juu, oli.
Oho, missä on paljon kavereita. Olispa nälkä. On nälkä. Hetkinen, tarvitset näyttää ihan normaalitkin. Normaalit kesässä, kun niitä pitäisi olla vähän heikompi, mitä normaalit on kanssa. Pientä kannanhoitoa. Ettei käy niitä niin, että me vansottaa, mutta joku hirveä kasa näitä mopeja, niin piirittää, mutta tappaa ykkösellä. Tappaako muuten, jos ton bossin tappaa, niin kuoleeko noin muukin? Ei kuole. Joo, se oli ihan bossifaitti. Ja aamullislotti saatiin, nais. Nyt ei enää haittaa, niin paljon kuoltaisi. Kuoltaisi jossakin vaiheessa, kun meillä on toisessa ammattislotissa vielä kerran saadaan kaikki ammattit laitettua takaisin päälle ja tästä saatiin sitten vielä toinen. Joo, eikä siinä ole kaikki. Lähetään kotiin. Ring of Summoning. Hetkinen. Summon allies from the depths. Cream using R. Any allies? No, voidaan googlailla, kun päästään takaisin kotiin. Meillä on nyt se Ring of Power ja Ring of Summoning. Sitten olisi ollut se Ring of... mikä olikaan. Mikä käännyttää vihollisia. Ei, joka valitettavasti menetettiin. Saakaan muuten noihin amuletteihin, mitä mulla on, niin runikselingi. Koska jos saa, niin 3+9 helttiä siitä ekstra. Sitten täytyy vielä toivoa, että rollaan se viimeisen sormuksen tuosta. Noista itemiskrolleista. Jos ei rollaa, niin sitten me lähdetään etsiä seuraavia temppeleitä. Nyt saadaan beaconikin. Taas Ritter Crusheri. Toinen Ring of Power. Joo, mä katselen nää tästä läpi vielä ja mitä noista itemiskroista löytyy ja kuvailla sitten taas seuraa myöhemmin uudestaan. Täytyy mennä editoimaan videoita.